Husker, minulla on sinulle melkoinen tehtävä. Aivan järjetön, luojan kauhea työ. Ei käy. En tee sitä. Hölynpölyä, tietenkin tee. En voi uskoa, että mun pitää turvautua tähän. Oikeasti? Luuletko tuon toimivan minuun? Hemmetti. Tuo on tehokasta. Oh, yhä epävakuuttunut. Husker, aika käyttää noita hurmaavia kasvojasi. Sä oot varmaan sekaisin. Ei, en usko olevani. No ei muuta kuin kättä päälle vaan. Hyvät hyssykät, tuo on tehokasta.